hyvä juttu, että järjestyi näin lyhyellä varoitusajalla. Joo, ei mitään. Me tulee varmasti mukava ilta. Onko sulla jotain leluja mukana? Joo, esityksen elokuva. No niin, hieno homma. Hei, sä voit mennä olkari ottaa. Oho, se, eikö tää on vähän liikaa? Ostatte jotain leffa evästä. Mä saattaa mennä vähän myöhään. Okei, no, mut hei, kyllä me pärjätään. Moikka! Ja sen, että kahveja enää kaatelet? Noihän saa jo ilmasta huvitusta. Vessa kaatelen viineäs. Tää on mun majatalo. Jonka saat konkurssiin tätä menoa? Mitähän se sua liikuttaa? Nyt mä kuulun tähän pakettiin rakkaan vaimoni kautta. Olisi ikävä nähdä, jos Helena menettäisi Amandan sun takia. No, ottaako taalas maa bisse? Totta hemmetissä. Missä se mallipoika oikein kuhunee? Mitä jos mä oon mennyt pupupöksyyn? Onhan se nikkinen aika pelottava. Ylimielinen se on. Onko sä ehtinyt miettiä sun kostosuunnitelmaa? Ehkäpä se kypsyy tässä illan mittaan. No, tuli tänsä. Joo, sori, mä oon vähän myöhässä. Amadessa oli tappelu. Oho. Oliko ystävämme Nikkinen kenties siinä osallisena? Ei, vaan sen tytär. Niin ja Iida. Iida? Joo. Kai niillä oli jotain riitaa Jannesta. Mut mun mielestä siitä jatkosta ei paljon kannattaisi tapella. Onko Iida kunnossa? Eihän se olisi. Joo, joo, kaikki on hyvin. Mut Nikkisestä pitää päästä. Se alkaa olla sietämätön. No siksi tässä saunottaa. Tai neuvotellaan. No se onkin hyvä, että mä otin mukaan vähän neuvoa antavaa. Otappa siitä. Kato. Uppoa ihan miekkäästä. Mies neitinä sä oot mua oikein pitänyt? On teis molemmissa ihan äijä ainesta. Kyllä me yks Nikkinen pannaan polvilleen. Olihan se tavallaan ihan huvittavaa, kun mutsi luuli, että Helena on ladannut sen koneelle pornoa. Mitä hauskaa siinä oli. Kaikki todisteet hävisi bitti avaruuteen. No niin, no. Ja kyllä sekään hauskaa, että Aki yrittää sotkea Severia Nellasen kuivaisen. Oliver pitää sitä jonain kuninkaana. No ei ihme, että se Satusedan jutut uppoo lapsi. Pitikö sen nilkin mennä paljastamaan mun korjaamun rahoituskuviotkin? Siitä muuten pitikin hieman keskustella. Nimittäin mutsi on viime aikoina niin sekasi. Sitä täytyy pitää vähän silmällä. En mä sun äitiäs ole kusettamassa, jos sä sitä pelkäät. No rauta nyt sitä. Nikkisen takia mä tässä on varpaillani. Varo vaatteen vie sunkin firmaa alta. Saattaa muuten viedä. Sitten on pakko päästä eroon. Nappisilmä puhuu asiaa. Jätkät ollaan kaikki samalla puolella tässä. Näin se on, hei. Hei. Nyt lyödään viisaat päät yhteen, niin päästään sitä Nikkisen nilkistä eroon. Kyllä se jätkät on sillä tavalla, ettei mä älykkyydes Nikkiselle pärjätä. Puhu itse sua. Mä saat tuota auki. Kun et se sinäkään mikä kylän kirkkaan valotolppaa ole, vaikka mafiasukuun kuulutkin. Mulla oli matikka 10. Kari taas, mä luovutti. Paskat luovutti. Kato, mä haluun äksyä suoraan toimintaa, kato. Actionia, eikä tai sun huijari osaa odottaa, kun tulee puun takaa, pam. No mennä sitten, arra vapaa! No, Arnold, loppuuko idät kesken? Ai jos jalostan sellaista. Älä turhaa. Katso, mulla on idea. Herra. Jätkät.
Jeri! Missäköhän me ollaan? En minä tiedä. Usko täällä, mutta sä et ole edes rumin muija, kenen vierestä mä oon elänyt. Uskonpa hyvinkin. Miten me ollaan tänne jouduttu? Ehkä me ollaan viinahakureissulla. Mä muistan vaan se, että me istuttiin siellä saunassa. Mietittiin, että miten me päästään eroon Nikkisestä. Eikä me toteutettu sitä mun ideaa. Tuskin me sitä sun ideaa panteen käytäntöön. Miksi me sit ollaan täällä? En minä tiedä. Luontoretkellä. Pakkautaan selvittää. Kuka menee? No en ainakaan minä. Nappisilmä ideahan tää oli. Niin on. Pelkuri. Ei tässä mistä pelkäämisestä ole kyse. Oh. Mennään kaikki yhdessä. Mm-hmm.